hetki oli just täällä Joensuun keikalla. Mä olin joensuulaista järjestänyt hyvin, siellä oli 100 ihmistä yliopistolla, yli 100 nuorta. Ja mä olin puhunut sitten myöskin näitä somaliakokemuksia ja kertonut tästä Suomen diasporasta, joka yrittää rauhaa ja on paljon yrityksiä pystyy somalin maahan. Ja se tuli semmoinen kaveri, joka sanoi, että hän on näitä hommafoorumilaisia. Että hän kirjoittaa siellä hommafoorumilla, tiedätte, että on aika oikeistolainen foorumi ja lähellä perussuomalaisia ja näin. Ja että hän on tosi hämmentyä. Kun sä sanot, että nämä somalit on niin kuin hyviä rakentaa omaa maataan ja olisi hyvä, kun ne tekisi siellä enemmän ja me autettaisiin niitä. Että hän ajattelee tosta ihan samalla tavalla. Että minkä takia tästä ei puhuta hommafoorumilla? Minä en tiedä, miksi ei siellä puhuta, mutta että vie viestiä, että kerro mitä olet kuullut täällä. Ja niin kuin, että hyvä, tästä on puhut sielläkin, että näistä asioista.